Tervetuloa seuraamaan tätä kanavaa, jossa pysyt ajan tasalla eduskunnan tapahtumista, erityisesti yhden nuoren kansanedustajan Miko Bergbomin kautta. Seuraamme hänen puheitaan, aloitteitaan ja esiintymisiään sellaisina kuin ne julkisuudessa nähdään ja kuullaan. On tärkeää huomata, että Miko Bergbom ei itse ole mukana kanavan sisällössä, eikä vaikuta sen ylläpitoon. Me tarjoamme näkymän siihen, mitä politiikassa oikeasti tapahtuu, ilman välikäsiä, ilman selittelyä. Jos suora seuranta kiinnostaa, tilaa kanava ja pysy mukana eduskunnan sykkeessä. Kun Miko Bergbom, perussuomalaiset, nousi eduskunnan puhujakorokkeelle, hänen äänestään kuului suoruus ja turhautuminen, ei pelkkä retoriikka, vaan aito huoli oikeusvaltion tilasta Suomessa. Ulkopuolisen silmin hänen puheenvuoronsa ei ollut vain poliittinen esitys, vaan enemmänkin vetoomus. Vetoomus siitä, että tässä maassa pitäisi vielä olla mahdollista saada oikeutta kaikille ilman varallisuuteen, asemaan tai virkauran tasoon katsomista. Bergbom aloitti kysymyksellä, joka ei ole uusi, mutta jonka painoarvo tuntui yhä polttavammalta. Olemmeko oikeusvaltio? Se ei ollut retorinen kysymys, vaan ytimeen menevä haaste, joka kohdistui paitsi päättäjiin myös koko yhteiskuntaan. Hän ei syytellyt nimeltä, mutta nosti esiin sen, miten aiempien hallituskausien aikana oikeuslaitoksen keskeisiä ongelmia ei ole korjattu. Kohde oli selvä. Vaikka hän ei nimenomaisesti halunnut etsiä syyllisiä, hän muistutti, että 4 vuoden ajan asioiden annettiin kehittyä väärään suuntaan. Kansalaiset, hän sanoi, kokevat tämän konkreettisesti. Tuomioistuimet eivät toimi, asianajajia ei ole riittävästi, ja oikeutta hakevat tavalliset ihmiset jäävät yksin. Puheessa oli tunnekuorma, jota ei voinut ohittaa. Hän kritisoi vahvasti sitä, miten yhteiskunnan rahavirrat kulkevat. Hänen mukaansa rahaa kyllä löytyy, kun kyse on kehitysyhteistyöstä, maailman parannuksesta tai eurooppalaisista elpymispaketeista. Mutta kun pitäisi panostaa oikeusvaltion ytimeen, esimerkiksi siihen, että tuomioistuimilla on resurssit käsitellä asioita kohtuullisessa ajassa, niin silloin kukkaron nyörit ovat yhtäkkiä kiinni. Tämä ristiriita oli hänen mukaansa kestämätön. Se ei ollut pelkkää kritiikkiä, vaan koko ajattelutavan kyseenalaistamista. Mitä yhteiskunta oikeasti arvostaa? Bergbom ei puhunut vain perussuomalaisen äänellä, vaan yritti vedota yli puolueen rajojen. Hän sanoi suoraan, ettei kyse ole puoluepolitiikasta. Hän ei halunnut tehdä tästä oikeisto-vasemmisto-kysymystä, vaan muistutti, että oikeusvaltioperiaatteiden toteutuminen koskee kaikkia. Hän peräänkuulutti laajaa parlamentaarista yhteistyötä ja vetosi siihen, että seuraavan 4 vuoden aikana nämä ongelmat vihdoin korjattaisiin. Hän ei jättänyt tilaa epäröinnille. Tämä ei ole rakettitiedettä, hän sanoi. Tämä on perusasia. Katsomosta tai ruudun äärestä hänen puheensa saattoi tuntua karulta, mutta juuri siksi se oli niin vaikuttava. Siinä ei ollut kiillotettua pintaa, ei kätkettyjä viestejä, vaan suora haaste eduskunnalle: tehkää nyt viimein jotakin. Miko Bergbom, perussuomalaiset, ei puhunut poliittisista voitoista tai vaalipisteistä. Hän puhui siitä, mitä oikeus tarkoittaa yhteiskunnassa, ja siitä, mitä tapahtuu, se ei enää toteudu. Ja edustaja Bergbom. Arvoisa herra puhemies, olemmeko oikeusvaltio? Siitähän tästä kokonaisuudessaan on kyse. Riittääkö meillä rahaa siihen, että ihmiset saa tässä maassa oikeutta? Edustaja Räsänen, totesitte, että täällä etsitään syyllistä turhaan. Eihän täällä etsitä syyllistä, vaan todetaan se tosiasia, että teidän kaudellanne 4 vuoden aikana näitä asioita ei ole hoidettu kuntoon, ja sen huomaa, jos keskustelee suomalaisten kanssa. Kannattaa siis joskus poistua täältä norsunluutornista keskustelemaan tavallisten ihmisten kanssa, jotka päivittäin kokee sen tilanteen, että oikeusasteet ei tässä maassa toimi. Se ei toimi tuomareiden osalta, se ei toimi asianajajien osalta, eikä se toimi niiden kansalaisten osalta, jotka sitä kautta yrittää oikeutta asioihinsa hakea. Tässä yhteiskunnassa on myös sellainen mielenkiintoinen elementti ollut viimeisten vuosikymmenten aikana, että rahaa on ja sitten toisiin asioihin sitä ei olekaan. Rahaa on maailmanparannushankkeisiin, rahaa on lyödä kehitysapuun miljardikaupalla joka ikinen vuosi, rahaa on myös elpymispakettiin lyödä. Mutta sitten kun haetaan 10 miljoonia tämmöisiin aivan keskeisiin oikeusvaltion elementteihin, niin sitä rahaa ei kummasti enää olekaan. Tämä on aivan kestämätön tapa
toteuttaa suomalaista yhteiskuntaa siihen, että tässä maassa kaikki voisi hyvin. Asia voidaan korjata, ja toivon, että sille saavutetaan laaja parlamentaarinen tuki yli hallitus- ja oppositiorajojen. Tämä ei pitäisi olla mitenkään rakettitiedettä, tai tänne ei pitäisi olla edes vasemmisto, oikeisto, keskusta tai mikä tahansa kysymys. Meidän kaikkien pitäisi olla tästä samaa mieltä. Arvoisa puhemies, toivon, että tämä korjataan seuraavan 4 vuoden aikana. Kiitos. Edustaja Lohi. Arvoisa